Niin, morjesta, ollaan tässä Kylliäisen Tommin tallin käytävillä. Tässä on isäntä itse. Mites Tommi, minkälainen on miehen joulu? No, kyllä nyt vähän pitää hiljentyä jouluakin viettämään. Maanantai, tiistai ja tää on vielä hevosia ja sit joulun viettoa. Ja loppuviikosta ei ajeta muita hevosia kuin ne, mitkä juoksee lauantain Oulussa. Minkälainen on Kylliäisen perheen joulu? Syödään hyvin ja käydään saunassa ja ollaan lasten kanssa siinä. Meinaatko vetää pukintamineet niskaan? En laita pukintamineita niskaan. Vien tuntumaan, että joulupukki tulee käymään. Jahas. Sen verran hyvin on käyttäydytty. Kyllä, kiltisti joulu. Mites hevosilla sit joulu, niin minkälainen se on? No, se just mitä sanoin, että ei niitä nyt ajeta siinä joulupäivänä, mutta kyllä ne syötetään ja ulkon käytetään niin samalla lailla kuin muullakin. Lähinnä ehkä sitä hain, että onko mitään erityiskohtelua joulun kunniaksi? Ei hevosille kannata alkaa mitään ihmeellisyyksiä syöttämään samoilla milloin menty. Et siinä voi saada vaan haittaa, jos olet niille antamaan muuta, mihinkä ne on tottunut. Eli hevosmiehen joulu, se on loppujen lopuksi aika kiireen, tai sanotaan, että se joululoma aika lyhyt. Se on lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Mitäs täällä tallissa, onko täällä mitään tulevaisuuden tähtiä? On. Meillä on tällä hetkellä 7, mitkä kääntyy 2-vuotiaaksi, kymmenkunta, mitkä kääntyy 3-vuotiaaksi ja sitten no 3-vuotiaita on kans se vajaa kymmenkunta siinä ja loput on vanhempia hevosia. Ihan mukavasti sinne. Mikäs näistä on paras näistä, ketä tässä on nyt niinku? Kenestä sä ennakoit tähteen? No en mä tiedä mistä tähteet. Jotain kun alkaa kehumaan, niin siitä ei ainakaan tule. Kehuko itsensä sitten. Käydäänkö morjastaa vähän starttihevosia? Käydään vaan. Eli starttihevoset teillä on toisessa tallissa, niinkö? Joo. Minkä takia? No, se on sellainen niin sanotusti pihatalli. Ne saa olla vähän omissa oloissaan siinä. Jätetäänkö auki tää? Joo, jätetään. Täällä on aika pimeätä täällä Jokimaan ravikeskuksessa tähän aikaan. Joo. Näistä on. Aika moni on pihalla. Täällä ei montaa hevosta ole. 2 on sisällä. Kukas tää on? Tää on Belenos. Belenos. No niin. Ketäs muita? Tai kuka muu, sanotaanko näin? Tää kuka muu on MT6. Se oli pois nyt. Joo. Minkä takia? Siinä oli silloin keskiviikkoaamun, niin no ei nyt voi sanoa, että no oli siinä kuumetta. Siinä oli 1,5 astetta enemmän, mitä oli 38 ja puolella oli lämpö ja yleensä siinä on 37. Joo. Se oli muutenkin vähän semmonen uutunut silloin. Ei ollut mitään mieltä ajaa. Mitäs muuten? Eli 2 tallia on tässä niinkö tää on? Joo. Onks muuten niinku? No sit on 2 tommosta niinku 3 hevosen pihatallia tossa. Nyt on vähän pimeitä, niin niitä ei näe. Onks paikat täynnä? On. Koko ajan on ollut silleen. Paljon hevosia nyt? 36, 37 mitä näitä on tässä. Ja minkälaisella henkilökunnalla tässä operoidaan? 6 on niinku täyspäiväistä. Joo. Muuten viihtynyt Jokimaalla? On, kyllä mä tykkään olla tässä. Ajopaikat on aina niinku ihan hyvässä kunnossa ja tässä on muutenkin mukavat ihmiset ja kyllä mä tykkään olla tässä. Mä katselin, että sulla on 100 voiton raja nyt aika lähellä tänä vuonna. Tuleeko täyteen? Mahdollista on, mutta en kyllä itse usko siihen. Ei sit mitään paineita otettu? Ei. Ootko muuten ollut vuoteen tyytyväinen? No ihan joo. Siinä kesällä oli semmoinen pieni heikompi jakso, että silloin oli hevosia kipeänä. Että
Mut muuten ihan kohtalainen. Ensi vuoden tavoitteet? No, tänä vuonna siinä oli, tai mitkä kääntyy nyt 4-vuotiaaksi, niin siinä on muutama kyllä semmonen hevonen, että ei ne nyt jonttepoita kaada, mutta jos niin tai sen mukaan pysyisi pienen välimatkan päässä, niin sitten ollaan tyytyväisiä. Hyvä homma. Hyvät joulut sulle ja Kiitos sitten tietysti lähetät Ravituubin katsojille terveisiä. Hyvää joulua.